Moi! Sunshade, Kaitin ja Markkiisi tässä. Ollaan Helsingin keskustassa ja mennään tohon ihan ylös 8 kerros. Telineet ja kattokaihtimet. No niin, ollaan kohteessa. Lattiat suojataan. Tavarat on tuotu. Ja kaihtimet menee sinne ylös. Se on asennuskorkeus on 5 metriä. Kohta pystytetään telineet ja sitten lähtee homma rullaamaan. No niin, tässä ollaan. Eka kaitin menee sinne. Moottorilla pimentävä vekkikaitin. Tässä on vielä sivulistat. Ja sitten se ruuvataan tähän ylös. Tässä on sähköt valmiina. Pistorasi ja adapteri. Ja ei siinä muuta. Hetken kuluttua näette jo miten se toimii. Ja sitten tulee tästä seuraavat. Meillä on tässä telineet jo pystytetty. No niin. Tässä yksi ohjelmoidaan just. Aika hyvin sulkeutuu. Vähän vielä, vähän. Jei. Tää on aika pymä. Tässä on myös yksi. Se sai aika hyvin. Pakkaa sanoa, vaikka itse sanonkin. Sanoisin sulle. Mikä fiilis? Tosi kiva. Niin, tähän kohteeseen on asennettu moottorisoitu vekkikaihtimet kattoon. Ja tästä nyt aukeaa. Kato, tosta tulee.